havupuitteet kääpälajista varmaan ekana pistää silmään tää kuusen kynsikääpä, joka siis tulee tämmöisille just vastakaatuneille puille tai pari vuotta maassa maanneille. Ja se on aika helppo tunnistaa. Noita pikkulakkeja on koko rungon täydeltä. Ja etenkin talousmetsissä, jos tulee tuulenkaatoja, niin siellä aivan erityisen yleinen. Toki löytyy luonnonmetsistäkin, mutta luonnonmetsissä sitten aika yhtä yleinen on ruostekääpä, joka jostain syystä talousmetsistä puuttuu. Kantokääpä nyt on ehkä semmoinen kaikkein helpoimmin silmiin sattuva ja semmoinen poikkeuskääpä porukoissa muutenkin, kun se kasvaa ihan millä puulajilla vaan ja elävillä ja kuolleilla. Ja on aika helppo tunteekin tälleen tyypillisimmillään, kun on tuo oranssi reunus ja keltainen pillipinta ja tumma lakinpinta. Mutta muuntelee tietysti kovasti, näyttää milloin miltä.